Hain tälle alalle, kun pääsin kokeilemaan ajamaan ajokonetta, niin siitä se innostus sitten lähti. Mielenkiintoisinta koulussa on ollut, kun on päässyt tekemään niin paljon käytännön asioita ja värkkäämään koneiden kanssa. Ei tälle alalle tarvitse olla aikaisempaa kokemusta, että ei mullakaan ollut aikaisempaa kokemusta eikä suussa kenelläkään messäkoneita eikä oikeastaan messääkään, että kiinnostunut alasta niin mä oon oppinut koulussa. Olen päässyt tekemään eri työtehtäviä, niin kuin kannon nostoja, kannon ajoja, puun ajoja hakkaamaan nyt viimeisenä vuonna. Ja välillä on ollut aivan moottorisahatöissäkin. Metsässä viihtyy hyvin ja kahta samanlaista päivää ei tule olemaan. Haastavinta on ollut opetella käyttämään noita koneita ja laitteita oikein. Siihen meni aluksi vähän aikaa. Simulaattoriharjoittelu on vaikuttanut paljonkin tietokoneen käsittelytaitoihin ja ohjelmien tiedonsiirtoihin. Suosittelen tätä koulua muille ja varsinkin tytöille, että uskaltaa lähteä tälle alalle mukaan. Että itsekin on lähtenyt pienestä koosta riippumatta, vaikka kokoa tähän ei tarvita, eikä voimaa. Opiskelusta on jäänyt mieleen hyvä luokkahenki ja moottorisahausjakso, varsinkin kun vettä tuli melkein joka päivä. Ja ajokonejakso on päässyt ajamaan. Olen Peltokorven Eemeliä Sievistä ja olen opiskellut Keski-Pohjanmaan maaseutuopistossa metsäkonealaa ja toimin nykyään saman alan yrittäjänä. Aiempaa osaamista ei tarvittu. Mulla itsellä ainakin en ollut ikää ennen ajanut metsäkonetta, että siitä se lähti. Tähän on tullut.